Pizza service. Hallo, olisiko teillä pizzaa minulle? Minulla on vähän nälkä tällä hetkellä. Joo. Saisinko tilata 120 fantasiapizzaa? Halo? Onko siellä joku? Halo? Terve. Terve. Mitäs vaihtoehtoja teillä olisi tuohon pizzoihin? Anteeksi? Me pidettäisiin tässä kaveritten kanssa tuommoiset pienet bileet, niin tuolla yhdessä meidän nettipelaajan palvelimessa, niin pitäisi saada vähän ruokaa. Niin mitäs teillä olisi siellä ja minkä hintasta? Montako ruokaa tulee teille? Meitä on noin 12, Santtu, että... Santtu, anna minun kertoa. Mitä? Minun... Mitä Jaakko? No, kebappia. Pappia haluat. No hei, onks hei, saaks teitä kebappia kanssa? On, kyllä on. Hei, mä haluan myös... Okei, eli... ...skalaisia ja sinappia, niin... Hei, Jaakko, mitä? Ranskalaisia sinappia. Okei, eli... Mitäs me nyt otettais? Hei, onko teillä muumitikkareita? Jaakko, hei, nyt... Mitä? Hei, mä sanon pentakillin! Pentakillin! Jaakko, nyt hiljaa, hei, pois, anteeksi, hei, kauas, tää mun pikkuveli tässä näin riehuu jotain. Niin siis, niin minkäs maku se pizza teillä olisi siellä? Meillä on paljon erilainen pizza, minkälainen pizza sinä tykkii? No, saisiko se itse valita, niinku? Kyllä, ihan pienetkin... Hei, mitä maustetta teillä? Mäkin haluaisin pizzaa. Niinku siis, onko teillä esim. Fantasia? On, on. Anteeksi, mä en kuullut, mitä sä sanoit? On kyllä, meillä on fantasia-pizza. Okei, no, eli mä ottaisin vaikka sit 9 fantapizzaa, ei fantapizzaa, anteeksi, siis fantasia-pizzaa. Ja sitten, mitä sä Jaakko otit? Hei, mä haluan sipuun. Anteeksi, mulla on kurkkukipenä. Mä haluan sipulia. Anteeksi, fantasia-pizzaa. Siis mitä nyt Jaakko otat? Otatko sä kebabiin? Mä tajan tukeetua. Okei, okay, hei, sit mä vielä kysyt, paljonko sitä tekisi, jos mä nyt ostasin? No. Eli 9 pizzaa ja 2 kebabia. Mikä sun osoite on? Mä haluan tomaattia ja sipulia.